eli videopostaus näistä meidän varusteista. Ja me ajateltiin nyt selittää vaan näistä ratsastusvarusteista. Eli nosteille tulee aina suojat jalkoihin. Silloin joka jalassa tehdään suojat, joko nämä nepparilliset tai sellaiset mustaruskeet, jossa on tarrat. Ja sitten nyt meillä on käytössä tänään TDT:n tällainen sininen satulahuopa. Okay. Sitten satulana meillä on Bruno de France estepenkki. Tällainen ruskea. Tää on kaikki kamat ruskeita. Ja tää on mitä oli 17,5 tuumainen Athena. Vuosimallia 09. Ja sitten meillä on jeanstirrupialustimet ruskeina tässä satulassa kiinni. Sitten satulavyöt. Meillä on Brunon oma satulavyö, jota käytetään aina isoissa ja sitten välillä kotona. Ja sitten toinen, mitä me yleensä käytetään, on TDT:n satulavyö. Suitsilla meillä on nämä meidän kotisuitset, eli nämä on näkynyt varmaan aika usein siellä blogin puolella. Nämä on TDT, näissä on kultaiset nämä glintzerit. Ja sitten tää on ihan tätä karvapehmusta. Ja meillä on ihan niinku ridongit täällä, ettei oo mitään sen erikoisempaa. Sitten on niinku NS-kisasuitset. Eli niissä on nyt kiinni pelhamit. Koska me käytettiin vikoiskisoissa niitä, mutta yleensä me ollaan hypätty noin samoilla kuolaimilla. Ja nämä on muuten ihan samanlaiset, mutta tässä on nämä hopeaväriset glintzerit. Ja sitten meillä on siihen kuuluva rintaremimartingaali. Sitten täällä löytyy, näkyykö se siellä ollenkaan? Niin täällä löytyy samaneja ja apuohjia ja varasuitsia ja kaikkea mahdollista, mutta me yleensä me käytetään pelkästään näitä ihan perussuitsia.